Morjesta taas. Nyt tästä on päästy vähän aukon teon makuunkin tässä näin sitten. Maanantai aamu tässä näin ja... Tai itse asiassa onhan tämä jo puoli päivä nytten. Aurinko paistaa tosi nätisti ja... Tämmönen mäntyvaltainen aukkohan mulla täällä on. Aika vanhaa mettää näyttää oleva, kun on paljon pystyy kuivaneita ja vanhan näköistä muutakin tuo puu. Tästä tehdään nyt yksi haapa. Tässä on vähän tällaista ylämäkeä. Tulee näitä risuja vähän syliin. Eiköhän ne tosta polkenu alle. Tästä palstasta ei kerätä näitä energiatähteitä. Oh, siellähän on vähän laho. No ei oo enää. Siinä onkin ihan kunnon kokoinen kuusi. Melkein pitäisi tehdä vähän ehkä tilaa sille. Sitten vasta vaihan lukot päälle, että päästään etenemään. Annetaan tästä pari mäntyä alta pois ennen kuin minä rojautan ton iso kuuse. Jää kummiskin alle nää näin. Jaa, se olikin kuiva. No voi hitto. Eipä tota nähnyt tyveltä. Tässä saa nyt pois eestä. Joo, täällä on tosi paljon näitä kuolleita puita. Ihan melkein niinku tielle asti. Tai siis tarkoitan, että on niinku tekemisen tiellä, ei niin sanotusti tielle. Siitä tulisi koivukuitu. Tuo lenti läpi. Jokohan se nyt mahtuisi tuohon kaatumaan. Tämähän on varmaan 3,5 motin puu jo. Epäilisin. Pari vastasahaukset. No, meinaa mennä nyt oksia tuonne väliin. Tuonne hujautetaan se vähän viistottaen. Nää on tällainen... Kyyni keli, niin on hyvä kaavella. No ei se kestänyt kourassa, kyllä se niin paljon paino. Mito painavia kuusia tässä. Tuo ei yksikään, mikä ei ollut edes näin iso, niin tuntuu, ettei syveltä kestä kourassa kiinni. Saispaa sen veettyä tänne alas vai kirtookohan se kourasta. Se on katkaistavaa tuonne. Ei se kun tää ei jaksa tää nosturi tää vetää mihinkään päin. Mihinkään päin sitä? Se jäi nähtävästi tonne mäntyjen väliin. Jumiin.
miettiä. Kyllä omasta mielestä edellisessä koneessa oli enemmän nosturissa kyllä voimaa kuin tässä, mutta voihan se olla, että se vaan tuntui siltä niin. Tällä kun ei niinku tapahdu yhtään mitään, kun jää puu vähän johonkin kiinni, niin se ei sitten tule perässä sieltä. Tekemään. Isku tuonne sorvi siitä. Se katkesi. Mikäs kokoinen puu tää oli, kun meni tollaseksi nahuomiseksi? No 3,5 mm. Ei ollut edes isokaan puu vielä. Olisi löydettävä se yksi sorvi tältä alta vielä. Se on tuo. No niin, nyt päästään tekemään vähän pienempiä puita tässä näin. Vuolautuu yksi koivu, niin tehdään siihen. Pari kuitua lisää. Toi onkin nyt tuo pituusmittauksien mittaus alkaa olla aika mielenkiintoista näissä puissa, kun tuo aurinko sulattaa tuolta toiselta puolta tuon rungon, niin jos tekee niinku siltä puolta, että mittapyörä menee sillä puolella runkoon, mikä on sulanut, niin eihän se samaan mittaista puuta tee silloin, kun jos on jäässä olevaa puolta pitkin tehty. Ihan on niin sanotusti useampi sentti on eroava siinä, mitä tänäänkin mittasi. Ja sanotaan ne, mitkä eniten on heittänyt, niin oli sellaista 2-3 senttiä eroa, mitä toistepäin tehtäessä. Nää on kaavettava nää lepätkin tässä eessä, kun nää on niin pahasti tiellä. Oliko se laho? No olihan se laho, voi saa. Ja vielä lisää.
niin vanhaa tää mettä, että on ruvennut tänne tulee näitä välilahoja kiinni. Siinä meni tukkirosentti ihan päin hemmettiä. Isäntä vielä sanoo, kun sanoo, että eikö tällaisessa ole 90 tukkirosentti, mutta kyllä minä en usko, että on. Tän näin juoksevaakin tää puu, niin tätä tulee tää kuituakin vielä kaiken lisäksi näiden vikojen lisäksi niin paljon tältä laakavasta, että niin kuin tästäkin, niin 2 tukkia ja 3 kuitua. Varmaan ollut tukkirosentti tuossa puussa kuin ei 70 ehkä. Tässä tää luokkaa suurin piirtein. Tääkin on laho. Tyveltää heti otettava 2-7 kuituja. Sitten tulee 1 tukki. Nyt on 15,5 senttiä paksuutta, sen jälkeen enää tukkia tuu ja taas tulee pari pitkää kuitua. Eli ei niinku lähellekään päästä kyllä 90 tässä niin tällä tukkirosentilla, mutta ainahan ne isännät saa kuvitella mitä haluaa. Vapa se olla, että ne on vähän aina yrittävät painostaa motomiestä, että no kyllähän se on pakko päästä, mutta eihän me maheta minkä tästä tulee tukkia se mikä tulee ja sille sipuli. Se ei ole meidän vikaa, jos puussa on vikaa. Siitä tuli hyvä tukkirosetti, kun tuli 100. Tuossa oli muuten yksi isäntä lähettänyt minut työnantajalle vähän postia. Tai en mä tiedä, oliko se useampikin isäntä. Mä vissiin vähän huolimattomasti haukuin niitä UPM-juttuja tuossa noin, mutta en nyt rupea sen enempää puuttumaan siihen asiaan. Ja sit niillä oli semmonen toive, että mä kertoisin noita tukkien laatuja. Mutta se on nyt semmoinen homma, että on kyllä monta kertaa aikaisemminkin sanonut, että kun minua on kielletty niitä laatuja kertomasta, niin minä en pysty puhumaan niistä silleen tarkasti. Kyllä minä joskus sanon aina, että on liian mutkainen ja niin edespäin ja minkä takia olen raakkaan jonkun, mutta on sanottu tuolta ostovirmasta, että ei saa ruveta niin sanotusti kertomaan ihan paperista, että mitä siellä lukee. Kyllähän ne laadut saa selville, kun jos puukauppaa menee tekemään, niin silloin saa ne laput, mitä niissä lukee. Vähän levoton, mutta vielä siitä nyt yksi pitkä tukki voidaan tehdä. Oho, ei osunut väriin, kun se ei mennyt sahata läpi siitä. Ja tää oli taas kuin. Olisi pitänyt jättää pystyyn tuo, mutta kun en jotenkin huomannut, että se on kuima. Meinaa tuo aurinko nimittäin vähän killittää taas tuolta sivusta silmään, niin on tässä niinku puol sokena teen näitä puita. Aiheuttaa vähän sellaisia ongelmia aina tuo kevät aurinko. Tämä on se terve.
tehdäänpäs vielä tänne tää kuitu. Esivalinnat toimii nyt päivityksen jälkeen huomattavasti paremmin. Tai voisiko sanoa, että varmaan ihan samalla lailla kuin edellisessä koneessakin. Että mä nyt puoli päivää tästä aukkoa tehnyt ja ei tää nyt mitään ihmeitä on juuri tehnyt. Että vähän pelottaa ruveta vielä kehumaan, kun ei tiedä sitten, jos se rupeekin yksi, kaksi jotain ihmeitä taas tekemään tuossa noin. Tuolta tuo koivu. Siellä on vielä kaksi koivua tuollakin. Näin tiheitä mettä, niin jää pakostikin näitä tänne alle. Alle kun kaataa noita isoja puita. Tossa oli tossa rinteessä oli tuule kaatoja vielä eessä, mikä näkyy tuolla vasemmalla. Tuommoinen pien mäki, niin olipa muuten lumealla aika tiukassa. Niitä pitäisi riittää täällä muuallakin vielä niitä tuulekaatuja jossain kohdalla, että jos niitä nyt löytyy sellainen sopiva rypäs, niin minä voin kuvata vaikka videon siitä, niin sitten. Yksi niitä varmaan vielä tulee. Just tätä se. Onko tääkin nyt vielä tehtävä tänne näin? Meinaa tulla vähän ahasta tuossa noin kohta, kun puuta lähtee näin mukavasti. Siitähän tulee kohta taas ihan hyvä kokoinen kuusi vastaan. Pakko katsoa näistä männöistäkin lahoa, on näkyy olevan niin monessa näissä näin, että tehdäänpäs tuo nyt vaikka tuonne ylemmä. Sitten tuo tosta noin. Tässäkin oli semmonen maanomistaja, että sekin vähän niinku pyysi, että vois kuvata video, ja sinne nyt on mutkaan otettava lyhyt ja ei varmaan ehkä tuu enää. Ei tule. Ei tullut hyvää tukkirosetti tästäkään puusta. Peksiköhän se kysyy sitä, että vois tehdä liveekin. Pari tunnin live, mutta katsotaan nyt, että jos löytyy sellainen kohta, missä on sellainen yhteys, niin voisi sitä harkita tietysti. No, nyt se otti. Sahakotelo otti kiinni tuonne pölliin, niin ei. No ei tuo, tuossa on mutkaa liikaa. Ei tää nyt niin hyvää on, miltä tää näyttää, kun kattoo. Tääkin on vähän nyt kyseenalainen, on vähän tuosta turhan jyrkkää lenkoa tossa noin, mutta jos se nyt menis vielä tukkina.
haavan väärälle puolelle, niin piti ottaa vähän katsoa pystyyn vielä. Siitä tulee yksi tukki. Sitten ei riitä paksuus enempää. Tossa on haapakasa, niin siihen tehdään haavat. Otettava eteenpäin. Yleittää tuon pieni haava ottaa tuolta. Joo, ei tää sellainen aukko oo, että mistä nyt niin sanotusti pääsee mitään hirveetä mottimäärää päivässä tekemään, mutta on niin paljon näitä kuiturunkoja tällä välissä, että peisillähän on väliä mulle tuota keskijärjestys pienenee, kun tekee ne kuiturungotkin pois, niin tulee mikä tulee. Varmaan reilu 300 normaalipäivänä tekee tällaista. On jo tosiaan hirveen raskaa tuntuisia nää kuuset täällä näitä. Ei näyttäisi olevan laho just näkkeen. Siitä 5-2. Sitten 5-6. Tässä puussa ei ole niin paksuja oksia nähtävästi. Tuntuu menevän niin paljon herkemmin läpi. Siellä pari 4-metristäkin sorvio. Vielä tulee sahatukki. Siinä meni niinku tukkirosentti meni just niinku pitikin. Pitäisikös tuo lukko laittaa pois päältä, ettei se pimputa jatkuvasti tuossa. Pikkasen meinaa ahasta olla, mut tuohon väliin mä niitä meinasin ruveta vielä tekemään näitäkin tästä näin. Tää varmaan menee 4 pitkällä läpi. Joo. Mäntytukki tehty, tehaskin on nyt eri mikä yleensä. Tää on vähän tällaista harjoittelua tää tekeminen, mutta ihan hyvät mitat on. Nyt siihen ei kyllä oikein enää mahu mäntyjä tehdä tuohon oikealle puolelle, niin tien kylmästi nyt sitten yhden kasaan tähän vasuriin. Otetaan tuo iso kuusi sen jälkeen. Vähän meinaa olla jo mutka oli vähän lyhyempi ja se meinaisi nyt ruveta jo valumaan tuonne alaspäin.
en varmaan uskota ottaa yhdellä sahauksella, vaikka tääkin tietää, että kun nämä kuuset on nyt tosi raskaita, niin tääkin varmaan painaa sillä paljon. Joo, ei meinaa lähteä nousee ilmaa tuota edes. Se on kyllä jännä, että toisin paikoin ne painaa ihan pirusti nämä puut. Ja joskus ne on niin kuivia sisältä, että tuntuu, että tällainen iso puukin niin menee sen kun heittää vaan menemään, niin korsta läpi. Nyt kun on vielä vähän suojahanki tuohon tullut, niin tuntuu, ettei se lähde tulemaankaan sieltä, mutta... Nyt toimii tuo esikarsinta matkakin toimii tässä. Laitoin just päälle sen tähän koneeseen. Siellä joku poika oksatus. Eikö se ole kaksi haana? Aha. Eipä sitä näkynyt. Siitä yksi tukki tulee vielä. Ei tukko yksi enää kuituja tuosta. Tästä varmaan tulee vielä kuitu. Se on melkein pakko katkaista tuolta, kun tuo terä pääs haukkaamaan. No niin. Päästiin nähtävästi vielä tekemään tälle videolle kohtuu isoja koivuja tähän näin. Aika oksainen latva on tässä. Tästä voi tulla erikoistyviikin. Tarttu taas niin hyvin hanke, ettei meinaa millään liikkua tänne. Etaha. Se pitkä erikoistyvi tuosta noin. Sitten tehdään normaali tukkia tuohon samaan kasaan. Yksi lyhyempi. Samalle tehtaalle menee nuo erikoistyvetkin, niin ei niitä ei tarvi silleen lajitella tässä näin. Saa kuitua enää tältä kohdalta. No katsotaan, jos tuo oksa irtoo, niin sitä varmaan just voi saada. Vaipan pirulainen tarttu. Pakko se on puottaa kourasta pois, kun tuo ränkkänä tuossa on välissä koko ajan. Vielä jos tuostakin tulee. Ja sieltä seuraava koivu. Tuolla on se iso haapa, se vissi oli tarkoitus jättää. Jättöpuutti. Tästä ei tule erikoistyve, kun siinä oli oksa jo, niin erikoistyveessä käy joku yksi mitta ja se on 6-7, niin siinä ei saa oksia olla melko käytännössä ollenkaan. Ai niin, minun piti muuten sanoa siitä, että jos
teillä jotain henkilökohtaista asiaa mulle, niin laittakaa minun sähköpostiin se posti, eli lähettäkö minun työnantajalle niitä niin, että... Se ei ole oikea menettely, paitsi sitä kautta kiertää minulle tarkoitettu posti. Tukko yksi tukki. Kyllä tää tekeminen paljon mukavampaa on nyt, kun tuo koura tottelee näitä esivalintoja tarvittaessa aina, että ei sekoile niiden kanssa enää. Tämä viikko menee todennäköisesti ihan pelkästään aukolla. Tässä saattaa olla yksi ylispuu hakkuukin tuossa noin välissä kyllä. Että täytyy yrittää jonkinlaisia videoita näistä tehdä. No, sehän nyt katkesi just. Niin, nytte. On muutama pienempi puu tässä sitten vaihteeksi. Tätä työmaata voisi sanoa tosissani sekametäksi. Vähän kaikenlaista puulajia näyttää olevan. Mäntyvaltalajina, mutta muutakin löytyy. Täällä on jotain vanhoja, jonkun toisen firman edelliseen hakkuun nauhoja nähtävästi. Minun rajanauhoitus menee noissa, mikä on tuo sinipunanauhoitus. Siinä on niin jyrkkä mutka, otettava lyhyt tukki. Sitten ei olekaan enää tukkilaatua noissa ja nyt ei riitä paksuus enää tukkiin. No, kylläpäs nää nyt tykkää katketa just tuossa viimeisen kujun latvassa. Saadaan uudestaan, tässä saadaan sekin kuutioitua. Tuolta yletetään ottaa tuo koivu. Siellähän on mielenkiintoisesti kallistunut yksi mänty tuolla. Tässä oli lahotunen laitaa asti, niin siitä ei voinut tukkia tehdä tyveltä. Ja nyt tosin ei siinä, että pystyykö, jos tässä suoruus riittää, niin kyllä tästä nyt yhden tuki uskoltaa tehdä. Poikkihan se menee siitä. Joo. Lähetään loput sinne raiteeseen sitten.
Siihlaja joutaa tuosta nykästä hemmettiin. Tuota otetaan tuo kuusi nyt sitten. Siinä on oksia niin paljon, että hierostaa vähän. Ja 7 senttiä näytti jo tuo pituus tuossa, että se muutama sentin heitti jo tuossa noin. Niistä tuonne sorvi siitä ja 4 kun tuonne sahatukki. Aha, se on katkenut jossain vaiheessa. Tästä ei vielä tulla enää mitään. Oo ei. Tässäkin on oksia tyvellä kyllä niin runsaasti, että on varmaan hierostava vähän. Isku tuonne siitäkin ja pitkä sahatukki, 6-1. 2 haara, oo. Eipä siitä muuta tullutkaan. Nää tällaisia lyhkäisiä nää kuuset täällä välissä ja tuolla on nyt mutkaa, niin pistetään sitä vähän lyhyempi sorvi sitten, kun paksut viittää siihen. Sekin loppui niin nopeasti, ettei mennyt koura suostua ajamaan sitä tuonne 7 senttiä asti. Kyllä on jo nyt ikävä vähän sitä 5-metristä koivukuitua, mutta äkikös tässä nyt taas tottuu tähän näin, että pitää tätä 3 pätkiä vaan. Se olikin lahonnut se. Ei tässä nyt enää varmaan älyttömän montaa viikkoa näitä huipputalvikeliä riitä, että mennään tää kuukausi eteenpäin, niin alkaa olla kelirikko jo sitten. Jos ei tuu kunnon takaa talvi, että siitä 5 kun tuonne sorvia. Taas tuosta 4-9 sorvi tuohon väliin ja vielä pitäisi tulla sahatukki tuosta 4-3. Taas on risu ja sylitään. No mikä siellä nyt tolleen? Otettava vähän vauhtia, että saadaan koneetta vähän sivuun, kun kallistaa noin pahasti. Olikohan siinä kanto vielä tuossa kohdalla? Meinas ponkasta vähän kallelleen koneet tuossa. Siitä otetaan haavat. Onkin hyvä tehdä tähän puolelle. No. Mitä tää nyt pelleilee, että mitalle ajo kanssa? Otettava tyveltä asti. Se pituusmitta pyörä pääsi pyörähtää jossain välissä. Mitähän siellä on ollut välissä? Piti kuitata ihan uusi runko tuossa noin, että sai tehtyä tuon runko. No. Ja aikasi koura kiinni.
siitä tulee 4-metrinen sorvi ja 4-metrinen sahatukki ja loput kuituu. Tässä välissä riippu tuonne sorvi siitä ja siellä olikin noin jyrkkä mutka tuossa, otetaan se pois, niin eipähän mene sen takia raakiksi tuo. Perhana sen kerran, kun ajattelin, että se pysähtyy jo suoraan tuo 3 metriä, niin eikö se yrittää pitkään? Näkihän tuon jo silmälläkin, että ei sitä tuu pitkään, että se joko katkee tai sitten se ampuu sen läpi. Tää meni niin pieneksi nähtävästi tää puusto tässä, että pitää varmaan lopettaa tää kuvaaminen. Ollaan jo tossa yli 40 minuutin pätkä. Aukotekova on. Katsotaan, jos löytyy seuraavalle videolle sitten niitä tuulenkaatujakin vaikka jostain. Niin minä sanon nyt tässä vaiheessa, että morjesta taas.